kaksi torjuntaa. Havainnointi, näet pallo, näkökentässä saat liikkua puolustan tai etukulmaa. Ville vetää ykkösellä, napakka, torjunta, ylös, jos tarvii nousta, puolustan maalikeskusta, eikö niin? Tää tulee sitten puolivolleen, joka päättää sen tilanteen. Okei. Okay. Hyvä, reagoi pallo. Älä ääne. Hyvä. Hyvä, jes. Seuraava veskari sisällä, tehdään vuorotelle. Hyvä, heittäydy vaan tuon pallon päälle, hei. Hyvä, torjunta, jes, ja yksi vielä. Jes, se riittää.